Vittu, se haisi vanhalle viinalle. Maisee. Haisee. Ihan vitusti. Tuleeko se vanha viinalle? Täällä voi mennä ihan hyvää. Now they wanna do it half of the time, so... We gotta give them something new to say. Like what? Let's name it something else. Juice bar. I make a juice bar. Kerro TV-shown katselijoille, soiko se? Mitä? Nyt ei ollut homoeroottista demottamista. No ei. Seuraava peli vissi. Seuraava. Tällainen läpikäyminen, eli paljon ei keretty kuvailemaan. Koska oli vähän härdelli. Jos auto oli tänne viime marraskuussa tulee telakalla, niin nyt se vasta on telakalla. Ei se mitään, kotelo toimii niin kuin pitikin, niin kuin näkyy. Vedän muutaman biisiä silleen, että kuski ovi kiinni, niin käy näin. Mutta kolme luukkua auki toimii ihan mahtavasti. Nyt sitten passoja, kun on sisään ajettu kivasti, niin otetaan alaleikkuri vähän alemmas. Ja ruvetaan suunnittelemaan porttia. Ei siinä sen kummempaa. Eli otetaan sinne 340 alueelle semmonen kiva pieni lisä. Vaste on aika makea. Tohon sitten peitepaneelia pikkuhiljaa, mutta seuraava homma on aika työläs, eli otetaan kojelauta irti ja hitsataan tonne tulipeltiin vähän lattaa. Ois semmonen rokkis. Niin on Silven omistettu parra. Tanko ei tullutkaan kiiltävällä valkoisella loppu aika kesken, niin mä kittasin ja hion tän vai. No, eipä siitä kukaan sanonut mitään Tampereella. Niin. Eikö se sit toi ihan pätevä? Aurinkolippa hajosi toinen. Eikö tää paneeli tullutkaan salas monta kertaa? Kaikki on telakalla. Tämä puoli säilyy ehjänä. Hope so. Niin, eli koelauta irti ja sinne vähän lattaa, niin rupee kestää. Tai no, kestää paremmin, mutta kyllä nyt asia menee. Niin. Mutta eipä tässä kummempaa. Muutama soittopätkä siinä onkin tässä videolla ja vähän reissu. Ajelua siinä, niin kyltsi siitä. Otetaan vähän paremmin sitten kuvaa seuraavat reissut, eli tarkoitus saada tää nyt sitten taas kestämään, niin 19.5. Ahvenistolla
Raslep.com. Karkelot. Niin. Siellä sitten jatkamme rummuttelua. Ja sain kun sain valkoisen vitonkin sinne tonne Tampereelle sointikuntoon. Mutta ei ollut tosiaan säädössä, siksi tää oikein huudateltu. Sekin saatiin sitten punnerrettua sinne ja Fortsoni oli siellä valmiina. Kaikki varmaan näki nyt sen seinän, takaovet ja näin. Kyllä sekin sitten siitä. Ja tähän tosiaan noin penkin rungot puolalainen Pritsemek teki noin tosiaan valmiiksi. Penkit on vielä hakusessa, eli tämmöiset samanlaiset tulee sitten tohon noin. Ja niin kuin näytin tuossa aikaisemmin, niin päätteet on siinä hienosti. Ja kaikki on erittäin veri rock rock. No ei siinä mitään lönkämake hieno jakopoksi siinä. Tänne ei tule muuta muutoksia, paitsi se, että päätteiden virrat kaikki pois tosta. Nämä latoilta pois kaikki kaapelit. Otetaan latat pois, tehdään sinne uudet reijät tällekin puolelle. Ja kierteineen. Niin laitetaan vielä varman päälle vedot tuolta alarivistä tuolle latalle. Nyt kun se kiertää näin. Katsotaan vähän sitä lataussysteemiä. Eli nyt oli kolmella tarapsin 120 laturilla. Väliaikaisesti tää keikka Tampereelle. Mutta massiivin omat laturit on tulossa. Niin käytetään niitä sitten jatkossa. Ja tämmönen lataus, tämmösen latausaseman teen hätäpäissäni. Eli Piltamasta saa tämmösen kolmivaiheen jakoboksin, jossa voimavirta pää. Sinne menee kolme laturia kiinni. Siinä on jakamo. Näin. Mut sellainen reissu. Kiitos ja anteeksi. Ja jatketaan tuossa toukokuussa harjoituksia.